Tervetuloa lukulähteen äärelle. Tämä jakso on toteutettu osana Opetushallituksen rahoittamaa lukulähdehanketta. Moikka ja tervetuloa taas lukemisen lähteille. Mä olen Aki ja mä toimin tämän podcastin hostina Saanan kanssa. Edellisessä jaksossa me keskusteltiin nettilukiossa opiskelevan Sonjan kanssa, ja Sonja jakoi itse asiassa monia kirjavinkkejä, muun muassa tällaisen Ursula Mursun Kuuilmasarjan, josta kirjailija itse kirjoitti yhdessä blogitekstissä, että hän halusi tehdä kirjan sillä tavoitteella, että kenenkään ei tarvitsisi elää 30-vuotiaaksi asti ilman, että näkee itsensä kaltaisia hahmoja kirjallisuudessa. Ihan hauska kirjavinkki. Ja tänään me sitten päästään itse asiassa keskustelemaan kustannustoimittaja Jenni Poutiaisen kanssa, ja oliko niin, että sulla on myös Kirjagram-toimintaa. Tervetuloa Jenni, ja kiva kun pääsit mukaan. Kiitos kutsusta, kiva päästä juttelemaan. Tervetuloa Jenni munkin puolesta. Joo, lähdetään liikkeelle siitä, että mitä lukeminen merkitsee sulle? Tämmöinen pieni kysymys. Ja miksi sä luet tai et lue? Ja heti tällaisella vaikealla kysymyksellä lähdettiin liikkeelle, mutta ei se mitään. Itse en pysty vastaamaan tähän oikein sille lyhyesti ja ytimekkäästi, koska tällä hetkellä lukeminen on niin vahvasti kaikessa, mitä mä teen. Et mä tosiaan luen työkseni kustannustoimittajana, mä luen paljon vapaa-ajalla. Ja sit mä oon myös englanninkielisen kirjallisuuden maisteri, eli tässä on nyt tullut luettu vähän kaikennäköistä vuosien varrella. Ja siis tämän lisäksi mä myös kirjoitan, ja olisi aika upeaa, jos joskus joku muukin kuin mun lähipiiri lukisi mun tekstejä. Niin lukeminen on tosi tärkeä osa mun elämää kaikin puoli. Joo, kuulostaa kyllä siltä, että arki menee tekstien parissa. Tuossa kun mainitsit, että sä kirjoitat, niin onko kirjoittamisella ja lukemisella sulla jotenkin eri merkitys? Tämä tulee vähän tämmöisenä yllärikysymyksenä, kun sä mainitsit tuon, mutta onko niillä jotenkin niinku eri paikka elämässä vai kulkeeko ne jotenkin niinku käsikädessä samaa sarjaa? Sekä että, sanoisin. Mä koen ne eri harrastuksiksi ja mä koen, että mulla on niinku lukijaminä ja sitten se kirjoittajaminä. Että lukijaminä tykkää lukea tietynlaisia tekstejä, mutta mä en välttämättä tykkää kirjoittaa sellaisia. Ja ne menee sillä tavalla yhteen, että lukemisesta oppii just tarinankerronnallisia elementtejä ja sanastoja ja kaikkea tällaista kyllä paljon. Mutta joo, kyllä mä silti näen ne hyvin erillisinä harrastuksina. Mm. Ja se kirjoittaminen on varmaan tosi eri rytmistä, kun joo. Lukeminen, on jota niin kuin tavallaan edetään aika kronologisesti. Kyllä, sillä on vaikeampi löytää aikaa, kun se on niin paljon isompi prosessi. Ja lukemisessa voi ottaa kirjan käteen ja ryhtyä lukemaan, niin se on vähän jotenkin kirjoittamiseen on vaikeampi suhtautua samalla tavalla. Joo, kiinnostavaa. No hei, sä mainitsitkin tuossa, että sä luet kustannustoimittajana paljon, eli sä toimit kustannustoimittajana, niin mitä kustannustoimittajan työ oikein on? Me ei olla itse asiassa tässä podcastissa koskaan aikaisemmin juteltu kenenkään kustannustoimittajan kanssa, niin mistä siinä on kyse? Ehkä mä tiivistäisin sen silleen, että kustannustoimittaja auttaa joko kirjailijaa tai kääntäjää hiomaan tekstistä parhaan mahdollisen version. Et mä itse työskentelen pääsääntöisesti suomennosten parissa. Ja siinä se prosessi menee silleen, että mä saan käännöksen, sit luen sen ja siinä samalla laitan korjausehdotuksia. Ja sitten kääntäjä käy ne mun kommentit läpi ja sitten reagoi niihin haluamallaan tavalla silleen, että joko se hyväksyy ne tai sitten ei hyväksy. Ja ehkä perustelee myös, että miksi ei ole samaa mieltä mun kanssa jostain kohdasta. Monesti just keskustellaan vaikka jostain termeistä ja kieliopista ja tekstin rakenteesta ja tällaisista. Ja sitten me tehdään tämmöistä, heitellään edestakaisin näitä kommentteja, kunnes sitten teksti on meidän mielestä valmis. Sen jälkeen sitten se lähetetään graafikolle, joka sitten tekee siitä tekstistä sen näköisen, kun lukijat näkee sen kirjassa. Mutta toistaiseksi on vielä tosiaan sähköisessä muodossa. Ja sitten me kommentoidaan tämän kääntäjän tämän kirjailijan kanssa sitä, mahdollisesti mukana myös oikolukija. Ja sitten tosiaan poimitaan sieltä kirjoitusvirheitä ja muita vaikka taittovirheitä, joita voi olla esimerkiksi, että jostain kohdasta puuttuu kursiivi tai sitten vaikka sanaväli on tosi iso tai vastaavaa. Ja sitten näitä korjaillaan, sekin on semmoista edestakaista heittelyä, koska joskus kun sitten jonkun kohan korjaa, niin sitten se heittääkin virheen jonkin toiseen kohtaan, jonkun tavutusvirheen. Ja sitten tätä tosiaan veivataan, kunnes se teksti on valmis
Ja sitten kun niin kuin kannetkin on valmiit, tähän joskus mun työkuvan kuuluu myös se kansien kirjoittaminen, mutta ei aina. Ja sitten kun tekstit ja kannet on valmiit, niin se lähdetään painoon ja se päätyy maailmalle lopulta. Mm-hmm. Eli aika pitkään joutuu tavallaan niin kuin saman tekstin kanssa tekemään töitä. Joo, nämä prosessit saattaa kestää kuukausia ja joskus sitten ihan viikkojakin vaan, että se riippuu niin paljon siitä, miten se on aikataulutettu ja miten vaikka tuleeko mitään sairaustapauksia tai mitä tahansa, mutta se, ne vaihtelee tosi paljon. Joo. Mm. Mä luulen, että tämän podcastin kuulijoissa saattaa olla sellaisia, jotka vähän mietiskelee omaa ammatillista tulevaisuuttaan, niin tässä kohtaa olisi mielenkiintoista kuulla, että miten Suomessa tullaan kustannustoimittajaksi, että millaisella koulutuksella voi päätyä tuolle alalle työskentelemään? Suomessa tosiaan ei ole semmoista, ei ole virallista koulutusta kustannustoimittajaksi. Suurin osa kustannustoimittajista taitaa olla niin kuin suomen kielen tai kotimaisen kirjallisuuden maistereita. Mm. Ja sitten toi kääntämisen opiskelu on myös semmoinen yksi vaihtoehto, koska sitten se hyödyttää tosi paljon siinä kustannusprosessissa, kun tietää, miten tekstejä käännetään. Mm. Mutta esimerkiksi itse tosiaan on englanninkielisen kirjallisuuden ja englannin kielen maisteri, niin meitä muiden kielten ammattilaisia on myös jonkun verran kustannusalalla, koska sekin sit hyödyttää käännöskirjojen toimittamisessa. Mm. Koska sitten se tosiaan, kun tietää sen alkukielen ja sen kulttuurin, niin sitten osaa ehkä kommentoida tietyllä tavalla tai poimia tai yksityiskohtia silleen. Mm. Omissa opinnoissa, kun olit ja englannin kieltä opiskelit, niin näitkö jo tavallaan, että toi voisi olla semmoinen ammatti, jossa voisit työskennellä? Jossain vaiheessa jo havahduin siihen, että joo, tämä olisi ollut aika kiinnostava, sitten kun meiltä englannin puolelta tosiaan oli jonkun verran jo ihmisiä, jotka oli vaikka oppimateriaalien puolella tai teki jotain freelance-hommia ja tälleen. Ja sitten myöskin vuosittain haetaan harjoittelijoita myös eri kustantamoihin, niin sen kautta sitten itsekin itse asiassa pääsin, että olin ensin harjoittelussa yhdessä pienkustantamossa ja tämä kautta sitten tällä tiellä ollaan. Niin justi. Joo, ihan kiinnostava urapolku ja tietyt aineet on musta sellaisia, joissa on niitä mahdollisuuksia aika paljon. Musta esimerkiksi kielet on sellaisia, joissa tavallaan itse on suomea pääaineen lukenut tosin ajatuksella, että musta tulee opettaja jossain vaiheessa, mutta sielläkin näki tosi monenlaisia urapolkuja. Hauska kuulla, että miten voi sitten kustannustoimittajaksi päätyä, jos jotakuta kuulijaa alkaa kiinnostaa. No hei, se tuossa osittain vähän niin kuin vastasitkin tähän, että millainen tai miten sä kuvaisit sun arkista tekstimaailmaa, eli mitä kaikkea sä luet nykyään, mistä sun tekstimaailma koostuu? Luen tällä hetkellä paljon aikuisille suunnattua ja sitten sateenkaarevaa fantasiaa ja sitten myös sateenkaarevia tietokirjoja, että ne on ne mun pääjuttu. Vähän muutakin, mutta ne on ne, mistä on kiinnostunut eniten, tykkään just hypätä sellaisiin uusiin maailmoihin ja esimerkiksi tyylin tarkastella poliittisia tai yhteiskunnallisia asioita semmoisen fantasialinssin läpi, semmoisen turvallisen välimatkan päästä. Joo, fantasia on aina ollut, mutta tosi tärkeä genre, niin sillä mennään edelleen. Joo, mä kyllä tunnistan, mä itsekin tykkään. Mä en tiedä, onko Saana niinkään ollut fantasian ja skifin ystävä, mutta no, taisin tuossa siinä kauden ekassa jaksossa lausua, kun puhuttiin asioista tai teksteistä, joita ehkä vierastaa tai genreistä, joita vierastaa, niin edustan nyt sitten sitä toista laitaa tässä kohtaa, mutta kiinnostava kuulla. Mm-hmm. Ja sitten toi oli musta hauska, miten sä sanoit tuonne, että tavallaan yhteiskunnallisia poliittisia kysymyksiä voi luovan tekstin kautta tarkastella vähän niin kuin välimatkan päästä. Ehkä siitäkin näkökulmasta, että oli se sitten fantasiaa tai jotain muuta luovaa tekstiä, niin siihen saa vähän etäisyyttä ehkä. Että et se ei ole niin jotenkin siinä niin kuin omassa arjessa kiinni, että ehkä osaa sitten myös ajatella ja tarkastella niitä moninäkökulmaisemmin. Joo, näin on. Itselle tulee tosi raskas olo helposti, jos lukee just jotain historiallista tekstiä tai true crimea tai vastaavaa, jolloin sitten se tulee jotenkin tosi iholle, kun tajuaa, että nämä on oikeasti tapahtunut jollekin. Ja se ikävä olo jää helposti päälle, ainakin mulle, kun on silleen visuaalinen ihminen, niin
sitten se on jotenkin mukavampi lukea nyt fantasiakirjoja, vaikka niissä samoja teemoja olisikin. Ja niidenkin kautta oppii just tosi paljon yhteiskunnallisia asioita tai kulttuurijuttuja tai vastaavaa, niin silloin se on jotenkin itselle luontevampi. Joo, toi yhteiskunnallinen aspekti kyllä itseä kiinnostaa kovasti, niin ehkä mun pitäisi ottaa nyt tästä vähän koppia, että antaa sille fantasialle tästä näkökulmasta mahdollisuus. Suosittelen. Joo. Joo, sieltä löytyy monia hyviä aarteita. Hei, no miten sitten muut tekstit? Me puhuttiin jonkun verran tällaista, niin kuin, tai ollaan nyt pyöritty tässä kirjallisten tai kirjoitettujen tekstien äärellä ehkä enemmän, niin miten tämmöiset niin kuin audiovisuaaliset tekstit, oli ne sitten vaikka elokuvaa, sarjaa, sarjakuvaa, kuvitusta, mitä tahansa, niin koet sä nämä tekstiksi ja mitä sä ajattelet niistä? Audiovisuaaliset tekstit on mullekin niin kuin tarinankerronnallisesta näkökulmasta tärkeitä, että tykkään jonkun verran katsoa just sarjoja ja elokuvia, ja varsinkin jos niissä on myös just niinku kiinnostavia hahmoja tai maailmoja tälleen, mutta niin. En ehkä koe niitä kaikkia lukemiseksi niinkään kuin sitten just tarinankerronnan omaksumiseksi, mutta samalla tavalla mä voin niistäkin kuitenkin saada inspiraatiota vaikka omaan kirjoittamiseen tai vastaavaa, tai sitten esimerkiksi jotkut ohjelmat tai elokuvat taipuu tosi hyvin kirjoiksi toisinpäin. Ne niin kuin omasta mielestäni ainakin tarinankerronnallisesta näkökulmasta menee hyvin käsi kädessä. Joo. Sä puhuit siitä, miten vaikka jotkin kirjat kääntyy elokuviksi tai sarjoiksi tai toisinpäin, niin onko sulla mielessä vinkata jotain sun lempielokuvia tai sarjoja meidän kuulijoille tai jotain sellaista, vaikka että kirjasta on tehty elokuvasovitus, joka on sun mielestä ollut erityisen onnistunut tai muuta vastaavaa? Viimeisimpänä luin tuon Guillermo del Toron Pan's Labyrinthin kirjan, joka on julkaistu tuossa muutama vuosi sitten. Ja elokuva itsessään on tullut 2000-luvun alussa, niin sitten yli 10 vuotta myöhemmin siitä tehtiin kirja, ja se oli mun mielestä tosi hieno ja sitä voin ainakin suositella. Mut viimeisimpiä sarjoja, mikä tuli nyt myös mieleen, niin on ainakin Good Omens, joka on tähän Neil Gaimanin ja Terry Pratchettin samannimiseen kirjaan perustuva. Tai se ensimmäinen kausi perustuu siihen kirjaan, ja sitten se lähtee kulkemaan kohti sitä toista kirjaa, jota he eivät koskaan kerinneet kirjoittamaan. Ja siis mä en edes tiennyt, että tuosta Pan's Labyrinthistä on tehty kirja. Mulla on mennyt jotenkin ihan ohi, pitää ehkä itsekin ottaa lukulistalle. Joo, mäkään en tiennyt sitä, mutta Kirjagrammin tuli tutuksi ja myös siitä Del Toron toisestakin elokuvasta, mikä sen nyt katso se nimi päässä, mä näen sen kanneen jo päässäni, mutta tämä kehittyjen nimi nyt oli. No, en nyt saa äkkiseltään sitä päähän, mutta siitä toisestakin kuuluvasta elokuvasta on myös kirja, mutta se on vielä tsekkaamatta. Joo. No niin, mutta jatketaanpa sitten. Mitä sä oot lukenut tänään tai viime aikoina, joka on jäänyt syystä tai toisesta mieleen? Viimeisimmältä ehkä puolet vuodelta mä vähän hain näitä kirjoja, että mitkä on jäänyt tosi vahvasti mieleen, niin kesällä luin Mira Eskelisen Aavistus-nimisen kirjan, joka sitten teki suuren vaikutuksen, että kertoo Miran tai päähahmon sellaisesta transprosessista Suomessa, joka on tosi arvokas näkökulma. Sellaista ei hirveästi ole ollut esillä mediassa. Ja sitten viimeisimpiä, mitä nyt olen tässä lukenut, niin on Reetta Vuokko Syrjäsen Syntykeho, eli miten juosta pakoon ilman jalkoja, joka on aivan upea esikois-skifikirja. Tosi mielenkiintoinen konsepti siitä, että on maailmassaan yhden kehon politiikka. Ja sitten perheellä on vaikka yksi keho, jota he kaikki käyttää vuorotellen, ja miten sitten yhteiskunta tasapainottelee tämmöisen asian kanssa. Kuulostaapa todella kiinnostavalta. Joo, ja siis jännä toi, oliko se kuinka jousta pakoon ilman jalkoja, niin meiltä on huomenna tulossa nettilukion tämmöinen mielikirja ja julkaisu, koska huomenna on 10.10. eli suomalaisen kirjallisuuden ja mielenterveyden päivä, niin
Siellä oli itse asiassa siellä meidän kirjajulkaisussa nimenomainen teos, ja luulen, että se on Haikuja kirjoista -tilin antia siellä meidän listalla, niin pitääpä ottaa omallekin lukulistalle, koska yhteen sattuu. Joo, no. Se on tosi hieno kirja kyllä, ja ottaa huomioon, että se tosiaan on Reetan esikoiskirja, niin mun mielestä se on siis aivan uskomattoman upea. Joo, ehdottomasti omalle ja toivottavasti kuulijoidenkin lukulistalle. No hei, miten sitten kirjallisuudesta, niin mikä siinä on sulle itsellesi tärkeintä kirjallisuudessa? Onko se oma kokemus, onko se jotain yhteiskunnallista, pidätkö sä sitä arvona itsenään, kulttuurin rakentamista, jotain muuta? Vai valitsetko kaikki edellä valituista vaihtoehdoista? Tämäkin oli tosi, tosi iso kysymys, ja ainoa, mikä nyt ekana tuli mieleen, oli tietenkin minä itse, mutta siis niin kuin oma kehitys. Ja miten kun lukee paljon ja, tai lukee ylipäätänsä, niin mä koen, että mä joka kerta kehityn esimerkiksi kustannustoimittajana, kehityn kirjoittajana, tarinankertojana, ihan vaan ajatusmaailmaltani. Ja joskus jopa jollain tavalla niin kuin ihmisenäkin, koska mä luen niin paljon just sateenkaarevaa kirjallisuutta, jossa kerrotaan paljon identiteetistä ja miten ihmiset kokee ja näkee maailman, niin näin olen huomannut, että sillä on ollut tosi iso vaikutus esimerkiksi mun omaan identiteettiin. Niin vaikea sanoa, mikä kirjallisuudessa on tärkeintä, koska tosiaan se vaikuttaa niin moneen asiaan, että voin ehkä sanoa, että kaikki noi, mitä tuossa kysymyksessä lueteltiin, on mulle tärkeitä. Mm. Joo, ja sitten tavallaanhan sä kustannustoimittajana teet myös sitä työtä, millä sä teet kirjallisuudesta tärkeää ihmisille, koska kustannustoimittajallahan on joskus tosi isokin rooli siinä, millaiseksi se lopullinen teos muotoutuu, että miten siellä vaikka, mä en tiedä missä määrin sä esim. Kommentoit sisällöllisesti asioita, mutta se, että siellä tavallaan niin kuin tarina etenee sujuvasti ja se on kieleltään sellaista, että sitä on helppo ja sujuva lukea ja ymmärtää ja muuta. Et toki kirjailija tekee aina sen niin kuin isoimman työn tarinankertojana, mutta kustannustoimittaja on kyllä aika tärkeä linkki sit siinä välissä, ennen kuin se tarina päätyy lukijalle tuottamaan sitä kirjallisuuden tärkeyttä. Näin on. Varsinkin kotimaisten kirjojen kohdalla niin tosi paljon keskustellaan vaikka just rakenteesta tai mitä haluaa sillä kirjalla sanoa, niin Näin ne sitten vaikuttaa tosi paljon jo niin kuin kirjallisuuden arvoon itsessään ja lukijoiden kokemuksiin. Hmm. No entäs sitten, onko tekstejä, joiden lukeminen tuntuu sulle jostain syystä ahdistavalta, vaikealta tai inhottavalta jopa? Tai joitain tekstejä, mitä ylipäätään vaan vieroksut syystä tai toisesta? Ja osaatko sanoa, että miksi on näin? Ja haluaisitko kenties muuttaa tätä asetelmaa? Mulle itselle kauhu on kaikessa muodossaansa sellainen, mistä en välitä, mutta se on vaan niin, että mä en tykkää siitä, että mä pelästyn, ja myöskin, koska tosiaan, kuten sanoin, niin on visuaalinen ihminen, niin jos mä nyt näen tai luen jotain, niin sit se jää elämään mulle vuosiksi joskus, niin en välttämättä halua niitä mukaan arkeeni. Mm. Mutta toisena sitten myöskin esimerkiksi, kuten mainitsin, niin toi true crime on myös sellainen, mikä ei itseäni hetkauta, koska tosiaan se hirveitä asioita tapahtuu ja tiedän, että on tapahtunut oikeasti, niin sitten helposti jää tosi paha olo. Mm. Ja hauska juttuhan se on, että mä oon toimittanut kyllä true crimea, että se olen sitten niinku tällä tavalla altistunut ja saanut siedytyshoitoa asiasta, että ei sen ehkä ole niin paha, riippuu tietenkin johon teoksesta, ja on se sitten myöskin jokainen teos on tosi mielenkiintoinen, että ei se sitä tarkoita, että en nyt enää ikinä suostuisi sitä semmoista toimittamaan, mutta tykkään toisaalta pitää niinku työt ja vapaa-ajan erillä, että en mä sit vapaa-ajalla välttämättä halua lukea sitten tiettyjä genrejä, vaikka niitä sitten tekee työksensäkin. Mm. Vaikka tiedän sitten myöskin joitakin vaikka toimittajia, jotka sitten lukee tosi paljon vaikka esimerkiksi dekkareita sen takia, että ne toimittaa paljon dekkareita. Mun mielestä se on aina jotenkin niin hienoa ja hyvä juttu, että niin tekevät. Mm. Itse olen pitäytynyt tosi paljon siellä fantasia- ja tietokirjojen parissa. Mm. Eli se on niin, että kun tunnistaa, että vaikka se kauhu ja true crime ei ole se oma juttu, niin sen tavallaan niin kuin on hyväksynyt. Tavallaan, että en halua justiinsa vapaa-ajalla sitten lähteä tutustumaan näihin, kun ne kokee jotenkin vaikeiksi itselle. Joo, just näin. Joo. Ja sitten tavallaan
Onko siinä sitten myös, just kun sä mainitsit, että kun haluaa pitää työ ja vapaa-ajan erillään, että työssä joutuu olemaan kaikenlaisten tekstien kanssa, koska se on omaa työtä, ja sitten taas vapaa-ajan lukemisen haluaa ehkä, onko niin, että siihen lukemisen merkitykseen liittyy vahvasti myös sit se semmoinen niin kuin viihtyminen vapaa-ajalla sen tekstin parissa, tai jotenkin, niin kuin, että se tuntuu omalta, ja siinä saa sen hengähdystauon, ja saa jotenkin niin kuin ilman mitään vastenmielisyyttä tai muutta, niin kuin jotenkin sukeltaa sitten sen tarinan maailmaa. Kyllä joo, että se viihtyminen on tosi tärkeä osa just, kun sitten kun on vapaalla, niin haluaa, että se on vapaus valita. Mutta se kyllä nyt, kun mä mietin just jotain, mitä mä oon lukenut, esimerkiksi Marlon Jamesin Black Leopard, Red Wolf, niin sehän oli ihan hirveä, se hirveä väkivaltainen ja verinen, ja siinä oli ihan hirveitä asioita, ja mä rakastan sitä kirjaa, että ei se nyt selvästikään mene nyt ihan silleen, että joku voisi ehkä sanoa, että siinä oli jotain kauhuelementtejä ja näin, mutta se varmaan vähän riippuu just siitä teoksesta itsestään, mutta myöskin se, että mä valitsin, että mä haluan lukea tämän sen sijaan, että sitten tulisi semmoinen joku, että mun nyt pitäisi lukea tämä. Ja sitten tosiaan töissä, kun tulee erilaisia kirjoja, joita ei voi itse valita, niin se on vähän eri asia. Mikä nyt ei tietenkään tarkoita sitä, että mä oon jotenkin kärvistellyt työteosten kanssa. Niin, joku kirjailija miettii sen, että voi apua. Hei, kun mainitsit, että on, että aina ei voi valita niitä teoksia, niin sä teet freelancerina kustannustoimitustyötä, eikö niin? Tällä hetkellä joo. Joo, niin miten se eroaa sellaisesta, että olisi töissä vaikka kustannustalossa, eli sit sun pitää ehkä olla myös itse jotenkin, oot sä itse aktiivisempi siinä vai tuleeko sulle enemmän, niin kuin, että sulle tulee pyyntöjä ja sit sä mietit, mitä sä ennätät niistä ottaa työn alle vai miten se freelance-homma toimii käytännössä? Otan yhteyttä just kustantamoihin ja sit mulla on käynyt myös silleen, että kirjagramin kautta olen saanut töitä, että on vaikka tuttu kirjailija ja sitten hän on pyytänyt kustantamaan, että voisiko Jenni olla mun toimittaja. Että tällaisia yhteyksiä. En silleen ajatellut, että kun 3 vuotta sitten aloitin kirjagrami, että mä sain sieltä töitä. Mutta näin on käynyt nyt parinkin otteeseen. Ja sitten kun saa sen yhden projektin, niin se helposti lähtee sitten pyörimään eteenpäin. Ja sitten myöhemmin otetaan yhteyttä myös. Joo, se on semmoista niin kuin tarveperusteista työtä tavallaan toi freelancerin homma. Joo. Joo. No hei, kun me kysyttiin sua mukaan lukulähteelle ja otettiin tosiaan Instagramin kautta yhteyttä ja sulla sä olet aktiivinen kirjagram puolella, niin sun tilin perusteella sä myös ehkä tykkäät lukuhaasteista. Mitä ne antaa sulle lukijana ja mikä on lukuhaasteiden merkitys sun mielestä yleisemminkin vaikka lukemaan innostamisessa tai uusien tekstien tarjoamisessa tai muussa tämän tyyppisessä, että onko ne susta tärkeitä? Ne on, lukuhaasteet on tosi iso osa kirjagrammia ja mä oon aina tykännyt niistä tosi paljon, että ne on mun mielestä hieno tapa esitellä vaikka joku genre tai kirjailija kaikille ja sitten ne kannustaa just lukemaan ehkä omien rajojen ulkopuolelta. Ei ole vieläkään saanut mua lukemaan kauhua, mutta joka tapauksessa. Mutta kuitenkin on niinku esimerkiksi löytänyt paljon kirjoja ja kirjailijoita, joista mä en ole kuullutkaan aikaisemmin. Ja sitten on vaikka innostunut niistä sitten ja jatkanut niin heidän parissansa. Mutta esimerkiksi sit joissakin lukuhaasteissa rupeaa oikein penkomaan omasta lukulistasta, että mikä kirja sopisi just tähän kohtaan. Ja sitten löytääkin jonkun ihan uuden ja näin sitä sitten löytyy kaiken näköistä. Kiinnostavaa luettavaa, että kyllä se rikkaus siinä just on, että se niinku ne haasteet kannustaa etsimään luettavaa ja ehkä vähän avartamaan sitä omaa lukutottumusta. Et oma suosikki esimerkiksi on toi queer-lukuhaaste ja sen kautta on löytänyt tosi paljon uusia suosikkeja. Mikä merkitys sillä on, että se on siellä niin kuin Instagramissa, että siellä on siis jonkinnäköinen ehkä sitten niin kuin yhteisö ikään kuin muodostuu näiden tilien kesken ja muuta, että mikä merkitys sillä on, että on tuommoinen niin kuin paikka, missä sitten jakaa asioita kirjojen äärellä? Itse kun aloitin, niin mä ehkä lähinnä halusin jutella vaan kirjoista jonkun joidenkin kanssa. Ja se on mun mielestä aina ollut hirveän kiva just vaihtaa ajatuksia kirjoista jonkun kanssa. Sitten kun löytää ne muutamat ihmiset, okei, että tuolla on ihan samanlainen maku kuin mulla, että mä voin vaan ottaa samat kirjat, mitä sekin lukee. Se on hirveän mukavaa. Ja
Ja kirjagram on siinä mielessä kivan avoin, että koska se on sosiaalisessa mediassa, niin se ei ole mikään suljettu ryhmä. Että ei sinne tarvitse mitään muuta tehdä kuin vaan ottaa kuvaa vaikka kirjasta, julkaista se sinne ja laittaa hashtag kirjagram tai hashtag kirjagram Suomi, niin sitten sä oot jo siellä osa sitä, että niin, sitten niin. Se menee näiden hashtagien alle. Että ei ole mitään semmoista virallista tahoa, joka sanelisi sääntöjä tai mitään tämmöistä. Että se on hyvin vapaa muotoista ja mun mielestä tunnelma on aina ollut siellä kivan semmoinen lämmin ja rento. Joo. No niin, tässä on jo puhuttukin tästä työarjesta ja kustannustoimittajana toimimisesta ja muuta, ja on ilman muuta sitten käynyt selväksi, että se niin kuin lukeminen ja erilaisten tekstien läpikäyminen on tosi niin kuin olennainen osa sitä työarkea, mutta et mitä niin kuin lukeminen ylipäätänsä sitten kaikkinensa niin antaa siihen sun omaan työhön? Parhaimmillaan se mun mielestä monipuolistaa sanavarastoa, oppii hirveästi vaikka uusia termejä tai lauserakenteita tai niin kuin mitä tahansa. Ja sitten kun tekee just niitä kommentteja, antaa kääntäjälle tai kirjailijalle, niin sitten siinä hetkessä saattaa tullakin sellaisia älynväläyksiä, että hei, tälleenhän te saadaan tosi sujuvaksi tämä teksti, tai jos on kohta, mikä tuntuu tosi niin kuin suoralta käännökseltä, niin sit, koska jos lukee paljon suomeksi tekstejä, niin sit sitä kautta saa semmoista, niin kuin, mitenköhän sen sanoisi, sellaista niin kuin... Se vähän niin kuin kielitaju niin. Liittyy jotenkin siihen, no toi on hyvä. Semmoinen niin kuin jotenkin laajemmin. Toi on hyvä. Eli jos kielitaju kehittyy tosi paljon siinä, sitten on tosi kiinni siinä suomen kielessä. Mm-hmm. Joo, sanavarasto kehittyy ja sitten myös se, kun lukee paljon, niin siitä tulee semmoinen vahva käsitys siitä, miltä niin kuin sen kirjan kuuluu näyttää silloin, kun se on tullut painokoneesta, että miltä sen taiton kuuluu näyttää. Että kun kustannustoimittajan työhön sen tekstin itsessään lisäksi kuuluu tosiaan katsoa sitä taittoa, että onko se rivivälit kohillaan ja mikä olisi hyvä riviväli ja miten sanat tabutetaan ja tälleen. Siinä mielessä jo lukeminen antaa tosi paljon. Enpä ollut koskaan ajatellut tätä visuaalista puolta, että tavallaan samalla kun tekee, vaikka ei vielä edes näe sitä taittoversioa, vaan tekee vasta sen niin kuin raakatekstin kanssa töitä. Se, että ehkä jo miettii niin kuin sitä, että miten se jäsentyy sit sinne kirjaan taittoversioon. En ollut ajatellut, että sitäkin kustannustoimittaja ajattelee, kun tekee sitä työtä. Ja tosiaan ennen kuin se lähtee graafikolle, niin siinä kohtaa myös kustannustoimittaja tekee kommentteja sinne graafikolle, että tähän tulee tyhjä rivi tai nämä tulee sitten copyright-sivulle tai semmoisia merkintöjä sinne, niin jo siinä kohtaa sitä miettii, mutta joskus sitten vasta, kun sen näkee siinä taitettuna, niin sitten tajuu, että ei toi mennytkään ihan silleen, kun mä ajattelin, tai vaihtoehtoisesti se taitto-ohjelma ei ole vaikka ihan tajunnut jotain asioita. Esimerkiksi se ei aina ehkä ihan handlaa näitä nimiä, kun ne taipuvat Suomessa tietyllä tavalla, niin sitten ei ehkä se ohjelma ihan ymmärräkään. Niin tämmöisiä just kiinnittää paljon huomiota. Ja sitten nykyään, kun lukee kotimaisia kirjoja tai käännöskirjoja, niin hirveän helposti sitä rupeaa toimittamaan päässänsä, joka on vähän sääli. Tosi vaikea nauttia siitä kirjasta, kun vaan sille, tossa pitäisi olla pilkku. Se on hirveä sääli. Sen takia mä siis luen kyllä tosi paljon englanniksi, että se on jotenkin helpompi rintautua sen äärelle, vaikka sitten niistä kotimaisista tekstistä yleensä työn näkökulmasta saa paljon enemmän. Joo, mä kyllä tunnistan ton itse suomen kielen opiskelijana, ja sitten mulle kielenhuolto on ollut jotenkin aina kauhean. Mä tykkään siitä tosi paljon, niin sit se on. Ja sen huomaan myös äänikirjoja kuunnellessa. Joskus siis tuntuu, että vaikka tämä sana on taivutettu niin kuin omasta mielestä ei-tyypillisesti, niin sitten heti ne kalskahtaa sieltä korvaa. Joo, ja se myös se niin kuin lukuohjeiden tekeminen äänikirjan lukijalle on semmoinen, mitä kustannustoimittaja saattaa tehdä. Meillä oli aikaisemmassa työpaikassa, meillä oli erikseen tämä ihminen, joka teki niitä. Et silloin en tehnyt, mutta just näissä freelance-hommissa olen pari kertaa tehnyt, niin niissäkin sit saa aika paljon miettiä jo, että mitenköhän tämä lausuttaisi suomalaisittain. Tai silleen, että sekä äänikirjan lukija että kuuntelija sitten ymmärtäisi. Eli aika monenlaiseen työhön pääsee kyllä kiinni.
Tätäkään en ole ajatellut niin kuin yhtään, että totta kai lukijalle pitää olla jotain ohjeita varmaan siitä, että miten niitä kirjoja luetaan. Joo, se riippuu niin paljon kustantamossa. Mm. Et pienessä kustantamossa pääsee tekemään kyllä sit niinku ihan kaikkea. Et sit isossa voi olla vähän rajatumpi se, mitä kukakin tekee, koska sitten on enemmän työntekijät, mutta pienessä tosiaan sit pääsee ihan, ihan jokaisen hommaan mukaan. No hei, tuleeko sulle noista kustannustoimitustöistä? Onko jotain sieltä jäänyt niinku erityisen vahvasti mieleen, jotain töitä? Ei tarvitse tietenkään niinku nimiä mainita, jos et halua, tai yksittäisiä teoksia, mutta jotain teosta tai kustannustoimitustyötä, joka syystä tai toisesta on ollut jotenkin ammatillisesti erityisen haastava tai innostava tai mieleenpainunut kokemus? Haastavimpi on kyllä semmoiset, joista ei ole itsellä silleen kokemusta. Esimerkiksi jotkut dekkarit tai historialliset romaanit, joissa on termejä, vaikka jotain lakitermejä tai lääketieteellisiä sanoja tai jotain, mikäkään yhdessäkin oli just jotain armeijasanastoa, niin en niin kuin tiedä sit niistä hirveästi, että silloin monesti pitää luottaa vaan sen kääntäjään tai kirjailijan, että hän osaa tai hänellä on sitten ehkä joku kontakti, joka osaa, että monesti kääntäjillä tosiaan on sitten jotain yhteyksiä tai tuttuja tai vastaavailta sitten kysyä näitä asioita. Että kyllä nyt itse sitten välillä lähden myös selvittelemään, jos on tosi vahva olo, että onko tämä nyt muka näin, mutta ne on ne haastavimmat. Että ehkä semmoinen viimeaikainen oikein mielenpainuva hyvä kokemus on toi Vehka Kurjen miekan semmoinen lempeän synkkä sateenkaarava fantasiakirja Kellopelisydän, koska sitten toi kirjagram on siitä tosi paljon innostunut ja sitä hehkuttelee siellä ja se on jotenkin niin ihanaa katsoa vierestä, että kuinka se on lähtenyt lentoon ja saa sitä huomiota ja hehkutusta, mitä ansaitsee. Joo, no entä sitten, mitkä tekstit on muuten tehnyt suhun suuren vaikutuksen niin kuin elämän aikana, jos voisi ajatella, että jos on jotain, mitä tulee mieleen mainita, että mikä lukukokemus on jäänyt itsellesi mieleen erityisen merkittävänä tai mieleenpainuneena? Ensimmäisenä minulla tulee melkein aina mieleen toi Akvake Emesin Freshwater, joka on Kosmos on suomentanut nimellä Makeaa vettä. Ja se teki mun heti tosi vahvan vaikutuksen ihan pelkästään siitä, että siinä käsitellään tosi vahvasti päähenkilön identiteettiä, niin kuin sukupuoli-identiteettiä, mutta myöskin tämmöisestä niin kuin identiteettikäsitystä, semmoisesta kolonialistisesta näkökulmasta. Ja se vaan jotenkin oli tosi pysäyttävä ja upea. Mm-hmm. No sitten tämmöinen kysymys, että onko lukemisen merkitys tai lukemisen tapa muuttunut omalla kohdallasi vuosien aikana jollain lailla? Onhan se jo ailahdellut aika paljon tässä vuosien varrella. Mm. Lapsena tuli luettua aika paljon, teininä sitten vähemmän. Pelit oli paljon kiinnostavampia silloin. Ja sitten yliopistossa taas tuli luettu tosi paljon klassioita. Minkä takia sitten kun yliopistossa ne opinnot rupesi hellittää, niin sitten mä ajattelin, että nyt mä vihdoin saan lukea kaikki ne kirjat, mitä mä en ole nyt kerinnyt tässä. Ja sitten kun aloitti kirjagrammi, niin sieltähän niitä sitten kirjoja löytyi. Ja sitten kun kirjagrammissa nyt kun tosiaan on ollut, niin olen lukenut tosi paljon. Ja ne on kaikki mun vapaa-aikaa, aika lukemista, että siihen päälle sitten vielä nuo toimitukset. Mutta joo, kyllä se on vaihdellut tosi paljon. Sä oot ollut selvästi ahkerampi opiskelija kuin mä, koska musta tuntuu, että mulla kirjallisuuden opinnot tavallaan vähän niin kuin lyttäisi sitä mun lukuintoa just sen takia, että siellä oli ne isot kirjatentit, monta kirjaa piti lukea, se oli sitä pakkolukemista, niin mä huomasin, että sillä oli selvästi niin kuin tämmöinen vastakkainen vaikutus itse, että mulla jäi sitten jotkut klassikot lukematta. Kyllä mullakin jäi paljon lukematta, kyllä niitä, ei niitä vaan niin ehtinyt, mutta ainakin oman käsityksen mukaan niin se kirjallisuustieteen ja kotimaisen kirjallisuuden opintojen ja lukulistat on paljon isompia kuin englanniksi. Et englannin kielessä on paljon enemmän just novelleja ja sun muita, että ne vähän on sitten nopeampi lukuisempia. Totta. Ja mulla jotenkin tulee mieleen ajatus, että jos niin kun työskentelee tekstien
parissa ja lukee paljon työkseen, niin sitten tavallaan niin kuin vapaa-ajalla tekisikin jotain aivan muuta ikään kuin, mutta että se ei välttämättä päde niin, eli hakeudut kirjojen pariin myös vapaa-ajalla selkeästi. <Jep. laughs> Hei, se tuossa vähän sivuusit sellaista asiaa kuin tietokonepelit. Me ollaan puhuttu nyt paljon kaunokirjallisuudesta, mutta sä ilmeisesti pelaat jonkun verran ja vietät myös tietokonepelien tekstimaailmoissa aikaansa, niin millaisia nämä maailmat sulle on, jos ajatellaan tällaista laajaa tekstikäsitystä, niin mitä sä ajattelet, mikä merkitys tietokonepeleillä sulle on ja millaisia ne maailmat siellä puolella taas sitten on? Niin, mulle pelit on ollut tosi tärkeitä ihan lapsesta asti ja varsinkin näin myöhemmin sitten erilaiset roolipelit, ihan just koska tykkään tarinankerronnasta, erilaisista tarinankerronnan keinoista ja maailmoista ja hahmoista, johon voi vaan uppoutua, joita voi sit rakastaa ja vihata ja edespäin. Tavallaan sen, varsinkin roolipeleissä sen huomaa, että joku, että siellä on se teksti siellä taustalla, että joku nekin on kirjoittanut, ja sitten se jotenkin kiehtoo varmaan senkin takia, koska no, kuten on huomattu, niin kirjat on tosi tärkeitä mulle tarinankerronta, niin sit varsinkin ne roolipelit on mun mielestä tosi kiehtoviä. Ja ehkä sen takia just näistä tietyistä peleistä, ne taipuu tosi hyvin kirjoiksi, tai joistakin kirjoista hän on tehty pelejä, nyt tunnetuimpana se Witcher tai Noituri-sarja, niin siitähän ne pelit on todella suosittuja, koska ne kirjat on tosi rikkaita maailmallisesti ja no, kaikilla tavoilla, niin sitten niistä tulee tosi hyviä pelejä, niin siinä mielessä joo. Joo, ja sitten musta tuntuu, että nykyajan pelit, ne on siis ihan valtavia ne maailmat, mitä niihin rakennetaan, ja niissä on tosi paljon sitä tarinallisuutta. Ei varmaan ehkä kaikissa, mutta joissain mä siis en itse ole kauhean kova ollut pelaamaan, mutta aloin keväällä pelaamaan Zeldan Tears of Kingdomia, ja sehän on niin kuin aivan valtava se maailma, ja sitten niin kuin tavallaan se koko tarina, mikä siihen on rakennettu. Ja nyt mua vähän harmittaa, että mä en ole pelannut ensin sitä edellistä osaa, koska tuossa taas on paljon elementtejä ja viitteitä, niin kuin mitä on siinä Breath of Wildissa ollut. Niin. Joo, niin joo, ne on tosi tärkeät molemmat pelit. Mä siis just vastikään sain sen pelattua, tai niin kuin paljon kuin sen sai pelattua, ja mulla meni 140. tuntia. Mutta siis mä itse rakastan tuommoisia pelejä, jos ne kestää jotain satoja tunteja, ja se, mikä Witcher 3:nkin mulla kesti siinä ihan järkyttävän kauan. Jep. Ja sitten siinä tulee niinku monta elementtiä, ja siinä tulee se visuaalisuus, ja sitten niinku pelaamisen jännittävyys, ja sitten just se tarina, kun sä alat uppoutua sinne, ja kulkee sitä tarinaa tavallaan niinku eteenpäin. Niin. Joo, se on hyvin erilainen tapa lähestyä tarinaa, varsinkin jos itse tykkään kaikista eniten sellaisista peleistä, joissa sä luot oman hahmon. Se ei ole kenenkään valmiiksi kirjoittama, vaan silloin on vähän niin kuin enemmän semmoisia omia valintoja voi tehdä sen pelin aikana. Niin siinä on tosi syvällä siinä tarinassa ja sä pääset vaikuttaa siihen, vaikuttaa niiden hahmojen tarinoihin ja tälleen. Ja sitten siinä se tuo tosi paljon uudelleen peliarvoa, koska sä et saakaan ekalla kerralla kaikki niitä vaihtoehtoja ja tälleen, niin mä itse rakastan kaikista eniten sellaisia pelejä. Ja onhan niin kuin kirjassakin on usein on uudelleen lukuarvoa ja sillä tavalla se aukeaa sitten uusilla tavoilla, mutta sitten taas tuommoisissa peleissä, joissa on näitä vaihtoehtoja, niin sitten ne muokkaa sitä tarinaa, ja se on tosi kiehtovaa. Minä hämmästelen täällä, että miten riittää aika kaikkeen, niin kun lukee työkseen, lukee paljon vapaa-ajalla ja sitten myös tämä pelaaminen. Mutta että jostakin se aika löytyy ilmeisesti. Tai sitten se ei riitä. Niin. Pitää tehdä valinta, että joko mä luen tänä iltana tai sitten mä pelaan. Niin, aivan. Kyllä, kalenteroi sitä niin kuin mukavaa tekemistä ikään kuin vapaa-ajalle. Joo. Hei, me ollaan puhuttu edellisissä jaksoissa lukemiseen liittyvästä sosiaalisesta paineesta ja sitten niin kuin lukuhäpeästä. Niin tunnistatko sä näitä omalla kohdalla? Liittyykö sulla lukemiseen sosiaalista painetta tai häpeää tai sitten palkitsevuutta? Nämä on sellaisia ilmiöitä, mitä kirjagrammissa kohtaa paljon, kun ihmiset just puhuu paljon miten paljon he on vaikka lukenut, ja sitten joku toinen kokee sitten häpeää tai huonommuuden tunnetta siitä, että ei ole lukenut vaikka yhtä paljon. Mm. Mutta itse en löydä näitä tunteita itsestäni, että ehkä jostakin kirjoista saattaa tulla sellainen, että no munkin varmaan pitäisi lukea toi, mutta
vähenemissä määrin kyllä sitäkään enää. Et enemmän sitä vaan hakee semmoista, niin kuin oikeastaan kaventanut vaan enemmän sitä omaa lukulistaa siinä mielessä, että haluaa vaan keskittyä niihin kirjoihin, jotka oikeasti kiinnostaa. Ja enkä nyt koe, että olisi mitään häpeää, mitään genreä kohtaan tai kirjaa tai kirjailijaa kohtaan. Sitä vaan lukee, mitä haluaa. Niinpä. Entäs sitten nämä pelit, jotka mainittiin, niin onko se semmoinen maailma, johon on joskus ehkä liittynyt tai liittyykö edelleen jotain painetta tai sitten sitä palkitsevuutta toisaalta? Ehkä sekin on semmoinen, että mistä mä oon kuullut ja lukenut, että jos liittyy jotain paineita tai häpeä tai vastaavaa peleihin liittyen. Mä oon niin pienestä pitäen pelannut ja aina ollut paljon ystäviä ympärillä, ja jotka pelaa, niin sen takia itse vaan silleen suhtautuu tosi rennosti siihen. Ja no, sekä kirjeissä että peleissä, niin onhan se monesti saattaa olla tosi palkitsevaa, kun just saa pelaa jotakin sen yli 100 tuntia, ja sitten sen saa pakettiin, ja sitten on jotenkin tosi aikaan saanut olo, mikä ei ehkä ole se paras sana asialle, mutta kuitenkin semmoinen hyvä fiilis jää siitä. Ja sitten sama kuin just lukee jonkun 800-sivuisen fantasiakirjan, ja sitten on vaan sille ihan hyppii seinillä, kun se oli vaan niin hyvä, että oispa lisää, niin on sekin tosi palkitsevaa. Ei siis ole sellaisia pahoja guilty pleasureita, joita pitää jotenkin hävetä, että miksi mä luen tai pelaan näitä. Ei oikeastaan. Ehkä jossain vaiheessa mulla on ollut jotain. On kyllä tosi kivaa. Joitakin ohjelmia ehkä joskus on ollut semmoisia, katsonut jotain America's Next Top Modelia, että ei nyt herran jostaisi, että miksi mä tähänkin kulutan aikaa. Mutta ei ole kyllä niin kuin pelien ja kirjojen kohdalla ei ole semmoista. Niin sitten toi oli kiva, miten se kuvaa sitten, että joskus kun jonkun ison tavallaan niin kuin urakan, vaikka eihän se ole urakkaa, kun sen viihtyy sen parissa, mutta kun saa päätökseen, niin tunnistaa kyllä sitä samaa, että joskus on myös vähän semmoinen tyhjä olo, kun lukee jonkun tosi tosi hyvän kirjan ja on silleen, että mä en olisi halunnut, että miksi tämä loppui. Joo. Että mä ei haluaisi päästä tavallaan siitä maailmasta vielä irti. Joo, näin on. Ja sitten just on, itsellä tulee väliin semmoinen oikein kuin kirjakrapula, kun on uppoutunut johonkin maailmaan moneksi päiväksi ja sitten yhtäkkiä havahtuisi, että no niin, nyt se on niin kuin ohi, että mitä mä nyt teen mun elämällä, että mitä seuraavaksi. Jep. No hei, tuleeko sulle mieleen jotain, me aletaan lähestyä tässä meidän podcastajan loppuun, niin jotain niin kuin ajatuksia siitä, että miten lukuintoa voisi ylipäätään vahvistaa, tai onko jotain vinkkejä niin kuin tästä näkökulmasta niin nimenomaan kuulijoille, että miten voisi vaikka omia lukutottumuksia jotenkin edistää tai innostua lukemaan? Tuossa aikaisemmin, kun mainitsin just siitä, että vaikka kirjagrammissakin liikkuu sitä niin kuin toisiin vertailua, että jotakin ehkä hävettää tai harmittaa, että ei tullutettu niin paljon, ja sitten joskus se saattaa lannistaa. Niin mä sanoisin, että just, että keskittyy vaan siihen, mikä itseä kiinnostaa, ja kannattaa olla itselleen tosi armollinen tässä, koska se on kuitenkin harrastus. Ja lukuinto tosiaan ei löydy sillä, että niinku pakottaa itsensä rämpimään jonkun tekstin, vaan sen takia, että se on vaikka klassikko tai joku semmoinen vuoden suosituin kirja, ja sen takia on semmoinen olo, että se pitäisi lukea. Että enemmänkin just tarkastelee sitä, että mikä itseensä kiinnostaa, ja sitten vaikka lukee tyyliin jonkun kirjan, jonka on jo lukenut, joka on itsellensä ollut tosi hyvä lukukokemus tai tosi tärkeä, niin monesti se, että sit on lukenut jonkun hyvän kirjan, niin se sit kannustaa lukemaan lisää. Että nämä nyt tuli mieleen. Joo, ja tuohon ehkä liittyy se, että jättää sit myös rohkeasti kesken, jos huomaa, että tämä ei vaan lähe, kun maailma on niin täynnä vaihtoehtoja. Joo, se on asia, joka mun on pitänyt opiskella tai opetella ehkä enemmänkin. Opetella, koska siis on mun vaivot tykkää suorittaa asioita, niin sitten tulee väliin tosi paha mieli, kun ei tunnu hyvältä tämä lukeminen, pitäisikö tämä jättää keskeistoa silleen, että saakeli ärsyttää oikein, että se pitäisi keskeyttää, mutta se on pitänyt oikeasti opetella, että ei käytä aikaansa johonkin, mikä ei innosta, vaikka se olisi kuin arvostettu tai tykätty kirja. Mitä sä ajattelet sitten niin kuin äänikirjoista vaihtoehtona, että jos jotenkin se lukeminen, niin kuin kirjasta lukeminen tuntuu jostain syystä hankalalta, niin äänikirjathan on ihan loistava vaihtoehto sille,
Itse en kuuntele tällä hetkellä niin paljon kuin aikaisemmin, koska mä vaan tykkään hypistellä sitä fyysistä kirjaa, mutta siis sehän on ihan mahtava tapa niin kuin lukea sitä kirjaa semmoisissa tilanteissa, missä ei voi hypistellä sitä fyysistä kirjaa, just vaikka silloin kun siivoo tai käy lenkillä tai ajaa autoa tai mitä tahansa, niin silloin niihin hetkin äänikirjat on tosi hyviä. Ja tiedän just jotain lukijoita, joilla on vaikka se kirja ja se äänikirja yhtä aikaa, että joku lukee sitä ja sitten on se teksti, josta voit vähän katsoa vaikka, vaikka just katsella jotain karttaa siinä samalla tai nimiä tarkistaa tai tämmöistä. Tai sitten just hyppii niiden fyysisen ja äänikirjan välillä. Niin just. Niin vaihtoehtoja riittää. Tämmöinen hybridimalli lukemiseen. Joo, meillä on tosiaan ollut tapana jakaa tässä Lukulähde-podcastissa kirja tai tekstivinkki. Ja tuntuu, että niitä on ehkä tässä jo tullutkin tämän jakson aikana. Mutta mitä sä haluaisit jakaa meidän kuulijoille? Minkä tekstin? Mulla oli tässä ylhäällä Emmi Itärannan Kudottujen kujien kaupunki. Se on aivan upea fantasiakirja, jossa on tosi kaunis kieli. Emmi kirjoittaa silleen runollisesti tekstejään ja siinä on ainutlaatuinen maailma ja kiehtova mysteeri siihen päällä. Kiitos vinkistä. Kiitos, tämä oli loistava vinkki ja olipa siis kiva, Jenni, että pääsit mukaan meidän podcastiin. Tosi kiinnostavia ja hauskoja keskusteluja, oli kiva päästä tutustumaan myös siihen kustannustoimittajan maailmaan. Niin kiitos tosi paljon ja hyvää syksyn jatkoa. Kiitos teille, samoin. Kuuntelit Lukulähde-podcastia. Kuullaan taas Lukulähteen äärellä.